joista 2 tuli enimmäisajan ylityksestä ajassa 85-95 ja enimmäisaikaan tällä ensimmäisellä kierroksella on 80 sekuntia. Numerolla 12 lähtövuorossa on ratsastajien Katja Juntunen ja Kaul Ila. Vuonna 2005 syntynyt. Kolinaalista tässä vaiheessa. Hyvin ulos kolmossarjasta ja näin matka jatkuu ilman virhepisteitä. Näyttääkin kyllä temppukin siitä, että ensimmäisen puitteissa pysytään. Toiseksi viimeinen nokseri ansiosta virhe ja näin 4 virhepisteellä maalissa. Katja Juntusen ylälle.